Tuomas Saarinen, Terrawisen Tampereen yksikön johtaja ja vedän täällä Tampereella Terrawisen liiketoimintaa. Terrawise on infrarakentamisen monialayhtiö, eli tehdään ihan perinteistä infrarakentamista, maarakentamista, louhintaa ja sitten tätä viher- ja ympäristörakentamista. Ja pääsääntöisesti tehdään kokonaisurakoita, mikä on se meidän niin kuin leipälaji, mutta myös aliurakointia ja sitten tehdään jonkin verran. Kiviainesmyynti on myös niin kuin isossa roolissa meillä Terrawisessa. Mun yksikkö tekee pitkälti julkisen rakentamisen tämmöisiä katu- ja puistokohteita. Katusaneerauksia, puistokohteita ja erityisesti enemmänkin tällaista niin kuin keskusta-alueiden katusaneerausta. Ei tehdä niin paljon semmoista massamaarakentamista täällä, vaan enemmän tämmöistä pienempää ja saneerausvoittoista maarakentamista. Ja isossa roolissa on tietysti tämä viher- ja ympäristörakentaminen. Sitten täällä Tampereella meillä on oma mullan valmistaminen ja mullan tuotanto, eli kasvualustamyynti on myös niin kuin yksi osa liiketoiminta täällä Tampereella. Eli meidän alla kulkee niin sanotusti Tampereen tunneli. Tunneli menee alla. Tässä ennen meni aika lailla hyvin lähellä, missä nyt seisotaan, niin Paasikiventiä. Ja tähän on nyt rakentuu sitten uusi Rantatampelan asutusalue. Ja tässä ympärillä näkyy kerrostaloja ja sitten täällä rakennetaan tätä katuinfraa plus sitten puistoja. Ja nyt seistään täällä Kiiskisaaren puiston kakkosvaiheen kannella. Erikoisuutena näissä Kiiskisaaren puiston kakkosvaiheessa on, että meidän alla on tällä hetkellä kerrostalojen parkkihalli. Mutta tämä on ihan yleinen puisto, minkä päälle sitten rakennetaan julkinen alue, joka sitten liittyy suoraan tuohon ranta-alueeseen. No Avantti on täällä meillä semmoinen monitoimikone. Tällä hetkellä se on tuossa kivityömiesten apukoneena, mutta silloin on levitetty kasvualustoja, murskeita, kannettu kiviä, maakosteita, eli sopivan pieni kone tänne väleihin menee. Tällä hetkellä meillä kalusto menee hyvin pitkälti niin, että me joko liisataan tai vuokrataan. Eli tällä hetkellä meilläkin täällä Tampereella on niin kuin omien avantteen lisäksi sitten muutamia vuokra-avantteja. Eli vuokrataan projektikohtaisesti. Sitten kun nähdään, minkä tyylinen kohde se on, niin vuokrataan sitten aina projekteille suoraan kone. Mutta kyllä niitä varsinkin näillä kansipihoilla on, eli nytkin ollaan kannen päällä, meillä on muitakin kansipihoja rakenteilla, niin kansipihoilla Avantti on hyvä. No Avantti on tietysti kevyt, kansipihoissa on yleensä painorajoitukset, ja sitten kyllä kansipihat on aika pieniä yleensä, että se mahtuu menee siellä aika ketterästi. Niin kuin näkyy, täällä on meillä muitakin koneita kyllä, mutta Avantti on yleensä niin kuin aina yhtenä koneena siellä mukana. Varsinkin siinä vaiheessa, kun se alue alkaa rakentua niin sanotusti nippuun, niin alueet vielä pienenee, niin se Avantti pääsee siihen meneen sitten parhaiten. Siellä 14-vuotiaana on ollut ensimmäinen kosketus Avanttiin. Ja siitä se on sitten lähtenyt meneen eteenpäin, että ne oli vaijerivetoisia vehkeitä silloin ja tietysti aika paljon karvalakkimallisempia kuin tänä päivänä. Mutta siitä on tietysti sitten, mä oon itse aurannut Avanteilla, ollut kivityömailla Avanteilla ja nyt edelleenkin sitten vielä mökkipihaa sitten teen ainakin Avantilla itse. Että kyllä niitä on tässä viimeiset yli 20 vuotta oltu Avantin kanssa tekemisissä. Meihin saa ihan yhteyttä. Meillä on kaikkien naamat näkyy kotisivulla, muuten kun kaivaa numeroja soittaa. Meihin on aika helppoa yhteydenottaa.